Tutkimme muuntajaa. Ensin työskentely on tehty turvalliseksi, eli emme käytä tuota normaalia töpselisähköä, eli normaalin sähköverkon jännitettä 230 volttia, vaan muunnetaan kutakuinkin 6 volttiin suurin piirtein. Tuo ei ole tarkka, kohta mitataan se. Noin, muunnetaan tässä turvalliseksi. Käämissä on tommonen rautasydän. Sinne laitetaan 2 kierrosluvultaan eri suuruista käämiä. Tuossa on 300 kierrosta, laitan vaan paikalleen. Sitä kutsutaan ensiökäämiksi siksi, että sinne tulee sähkö niin kuin sieltä voimalaitokselta päin. Sitten muuntajassa on rautasydämen ja ensiökäämin lisäksi toisiokäämi. Ja mitataan sitten senkin jännite sieltä noin. Ja laitetaan sähköt päälle. Laita vaan sähköt päälle. Ai niin se IS vielä lisätään. Ihan, että voit lisätä se siitä noin. Ja samalla tehtiin vahingossa sähkömagneetti, että tuo on vähän tiukassa tuossa noin. Ensiöjännite, kun siellä on enemmän kierroksia kuin täällä toisiossa. Ensiöjännitteeksi mittaamme noin 7 volttia. Ja sitten, koska kierrosluku muuttuu 300 kierroksesta täällä alempana 300 kierroksesta 100 kierrokseen, niin jännitekin menee 1/3. Eli tässä on toisiokäämin jännitelukema. Ja sitten matemaattisesti havainnollistaen homma on tämän näköistä, että ensiökäämissä oleva kierrosluku muuttuu 1/3, niin niinpä jännitekin sitten muuttuu ensiökäämistä toisiokäämiin siirtyessään noin 1/3. Virralle käy päinvastoin. Kun kierrosluku ensiössä on suurempi kuin toisiossa, niin jos kierrosluku menee 1/3, niin virta meneekin sitten 3-kertaiseksi. Tästä vielä laskukaavat. Tässä muuntajan käsitteet, painappa paussia, mä tämän sivuutan aika äkkiä. Ja sitten laskukaavat. Jännite muuntuu näin, että kierrosluku ensiökäämissä N1 jaetaan tuolla toisiokäämin kierrosluvulla N2. Ja se on yhtä suuri kuin jännite ensiössä jaettuna jännite toisiossa. Virta muuntuu kääntäen verrannollisesti, eli N1 jaettuna N2 onkin I2 jaettuna I1.